Nauhoitan tätä esitystä maaliskuussa 2026 ajankohtana, jolloin Iran on jälleen kerran parrasvaloissa, kun käynnissä on Yhdysvaltain, Israelin ja Iranin välinen sota. Tässä esityksessä avaan sitä, että mistä ihmeestä me oikein puhutaan, kun me puhutaan iranilaisista ja miten tämä oikein kytkeytyy sitten persialaisiin. Kanavaltani löydät videon, jossa käsitellään tätä Iran-Persia parivaljakkoa valtion nimityksen näkökulmasta, mutta väistämättä tässä esityksessä myöskin sitä aihepiiriä tullaan sivuamaan. Mutta ennen kuin mennään tähän itse kysymykseen, että kestäväkö kun puhutaan iranilaisista ja miten tämä homma nyt suhtautuu oikein persialaisiin, niin kerron tällaisen henkilökohtaisen anekdootin. Olen itse tutustunut ensimmäisen kerran iranilaisiin 2000-luvun alussa silloin, kun olen itse ollut opiskelija ja silloin minulla oli tämmöinen tietyllä tavalla, voisi sanoa, että yksinkertaistettu, mutta ei nyt niinkään kauhean epätotuudenmukainen käsitys siitä, että iranilaiset on vähän niin kuin venäläisiä, että jos joku ihminen sanoo olevansa venäläinen tai iranilainen, niin se viittaa nimenomaan tähän valtioon ja sitten todellisuudessa etnisyys ja äidinkieli ja uskontokin voivat sitten vaihdella. Ja tämä itse asiassa on hyvä lähtökohta, koska se mikä yhdistää venäläistä ja iranilaista, Venäjää ja Irania on juurikin, että he tulevat tällaisesta monietnisistä, monikielisistä, monikulttuurisista valtioista, mutta jos ajatellaan tällaista iranilaista identiteettiä ja vastaavasti venäläistä, ja nyt tarkoitan tällaisena etnisenä identiteettinä, niin itse asiassa sana venäläinen siinä mielessä, miten me nyt sen tänä päivänä ymmärrämme sellaisena sanana, niin sehän on itse asiassa kehittynyt 1800-luvun aikana ja 1800-luvulle tultaessa. Kun me taas puhutaan Iranista, niin kirjaimellisesti kyseessä on vuosituhantinen traditio. Mutta itselleni sellainen, minkä äärellä pysähdyin sitten miettimään, niin olin 2011 tai 2012 työmatkalla Roomassa ja iranilainen ystäväni sitten kutsui minut illalliselle, jolle osallistui koko joukko iranilaisia. Ja eihän siinä mitään, kävimme ravintolassa syömässä ja seuraavana vuonna sitten toisella työmatkalla sitten tämän saman porukan kanssa sitten illallisella jälleen kerran oltiin ja tämän toisen tapaamisen yhteydessä sitten minulle alkoi valjeta sitten, kun keskusteltiin jo muutakin kuin tämmöistä small talkia siinä sitten, että tämä seuraahan oli hyvin, hyvin kirjava. Jos Iranin historiassa ja Iranin todellisuudessa väestö on aika, voisi sanoa, että monitasoista ja monenlaista, niin siinä meidän pöytäseurueessamme oli Azeri, eli Iranin turkkilaistaustaiseen vähemmistöön kuuluva, oli sunnimuslimi kurdi, joka oli maasta, joka väestön enemmistö tosiaan nimellisesti ainakin on shia-muslimeita, oli sitten pari-kolme persialaista, ortodoksi kristitty armeenialainen ja yksi sitten zarathustaralainen, joka käsittääkseni oli sitten persialainen. Mutta siis silloin minulla alkoi valjeta, että tämä on hiukan monisyisempi juttu, koska he kaikki olivat omasta mielestään nimenomaan iranilaisia. Nyt en valitettavasti enää muista, että miten tämä keskustelu nyt nimenomaan kimposi sitten siihen. Se lähti osaltaan liikenteeseen tästä persialaiset, iranilaiset tulokulman käsittelystä ja siinä sitten tuli hyvin selkeästi ilmi, että näille oikeastaan aika lailla koko pöytäseurueelle se ensisijainen identiteetti oli nimenomaan iranilainen, vaikka sitten he kuuluivatkin eri ryhmiin ja itse asiassa siinä pöytäseurueessa persia äidinkielenä oli itse asiassa vähemmistölle heistä. Mutta siis persialainen ja iranilainen ei ole mikään synonyymi keskenänsä, vaikka Persia onkin nimitys, jota on käytetty tästä vanhasta valtiosta. Mutta lähdetäänpä liikenteeseen sitten hiukan vielä kauempaa menneisyydestä. Kun me puhutaan Iranista, niin me puhutaan yhdestä maailman vanhimmista valtioista.
Iranin historia ulottuu sinne 2500 vuoden taakse ja oikeastaan kun sitä katsotaan, niin sen sydänalueet ovat aika lailla aina olleet sitten nämä samat. Tuossa keskimmäisenä on kartta, jossa on moderneille valtionrajoille sitten sijoitettuna Iran myöhäisantiikissa kautta keskiajan siirtymässä, eli Iran hetki ennen arabimuslimin valloitusta. Oikealla on sitten Iran moderneilla rajoilla ja vasemmalla on 1600-luvun Iran. 1500-1600-luvut olivat hyvin tärkeitä Iranin historiassa, koska silloin nimenomaan tämä alue sitten shialaistuu. Mutta Iran on siis näillä sijoillaan sydänalueiden osalta sijainnut sen 2500 vuotta, kun Kyros suuri tämän valtakunnan perustaa. Välillä se on ollut suurvalta, joka on ulottunut Eurooppaa, hallinnut nykyisen Egyptin alueita ja Libyankin suuntaan ja ulottunut syvälle tuonne Keski-Aasiaan ja Intian niemimaalle saakka. Välillä sitten se on pirstoutunut ja itse asiassa historiansa aikana Iran ei aina ole sitten ollut myöskään valtiona olemassa, mutta sellaista kulttuurista ja kielellistä katkosta ei tule. Iranin yhdistää sen toiseen vanhaan valtakulttaan, nimittäin Kiinaan, se, että Iranhan valtiona on hivenen vanhempi, mutta taas kulttuurina nuorempi, niin Iran on kyllä ollut mahdollista historiassa valloittaa ja koko joukko valloittajiakin on sen tehnyt, mutta lopuksi tulos on ollut sitten sellainen, että Iran on valloittanut nämä valloittajansa. Esimerkiksi mongolit kyllä raskaiden taisteluiden jälkeen valloittivat Iranin alueet, mutta parissa sukupolvessa sitten nämä mongolivalloittajat persialaistuivat. Samoin turkkilaistaustaisia hallitsijadynastioita on ollut Iranissa koko joukko, mutta esimerkiksi vaikkapa jos ajatellaan tämmöistä modernin Iranin kehityksen kannalta hyvin tärkeää vaihetta, eli Safavidien Irania tai Safavidien Persiaa jonka myötä sitten Iran esimerkiksi shialaistuu, niin vaikka nämä Safavidit ovatkin kielellisesti turkkilaissukuisia, niin sitä seuraa tällainen persialaisen kulttuurin renesanssi ja myöskin sitten tämmöinen tietyllä tavalla niin kuin persialaisen kulttuurin kultakausi sitten siinä siirtymässä myöhäiskeskiajalta uudelle ajalle, jos tämä Euroopan ajoituksiin sitten kontekstoida. Eli me puhutaan hyvin vanhasta valtiosta, joka on useita kertoja historiansa aikana valloitettu, mutta joka on aina valloittajansa lopulta valloittanut ja sijainnut kutakuinkin niillä sijoilla, missä se tänä päivänä on. Historiassa Iranissa tänäkin päivänähän siellä on tämmöisiä nationalistisia haikailuja aiempaa suuremman valtakunnan äärelle, mutta itse asiassa tämä nykyinen Iran, mikä nytkään on, niin se ei ole myöskään mitenkään niin kuin pienin Iran, joka maailman historiasta löytyy. Mutta me puhutaan siis hyvin vanhasta valtiosta, jonka valtiollinen historia on se 2500 vuotta vanha, Kyros suuresta alkaen, ja kulttuurisesti sitten pitää lisätä sitten vielä jonnin verran lisää. Tässä on Iran, tai siis Persian valtakunta tuossa vaiheessa 500-luvulla ennen ajanlaskun alkua yksi approksimaatio siitä, eli Dareios nimisen hallitsijan vallan alla. Tämä on se hetki, jonka myötä Persia sitten niin kuin tulee eurooppalaisen tietoisuuteen todenteolla, kun se leviää tuonne kreikkalaisen kulttuurialueelle vähän aikaisemmin, ja kreikkalaiset alkavat kutsumaan sitten tätä valtakuntaa Persiaksi, ja syy on yksinkertaisesti sellainen, että persialaiset ovat tuo johtava väestönryhmä tässä valtakunnassa, ja sen mukaan sitten valtiokin nimensä saa. Tällä nimityksellähän mennään sitten 1930-luvulle saakka, eli tämä Persia nimityksenä on ulkopuolisten antama, tai siis kreikkalaisten antama, maan johtavan etnisen ryhmän mukaan. Mutta tässä vaiheessa jo Iran on itse asiassa monietninen ja monikulttuurinen valtio, ja me tiedämme sitten sen, että myöskin muut
ovat tämän persialaiset etnisenä ryhmänä jo hiukan aikaisemminkin noteeranneet. Se on myöskin monikielinen valtakunta, jossa hallinnon kieleksi esimerkiksi vaikka se yläluokka on persialaista, niin esimerkiksi laajoilla alueilla vaikkapa tämä elamin kieli ja aramea ovat sitten tärkeässä roolissa. Mutta tästä se sitten siis lähtee. Kreikkalaiset nimeävät tämän idän suurvallan Persiaksi johtava etnisen ryhmän mukaan. Mutta vilkaistaanpa siltä toiselta puolen katsoen sitten. Kun me tarkastelunäkökulmaa vaihdetaan sitten toisinpäin, niin tämä kehitys siitä, että alkaa syntymään sellainen valtakunta kuin Iran, niin kun katsotaan näitä sanoja, niin taustallahan on sana, joka tarkoittaa arjalaisten kansojen tai iranilaisten kansojen maata. Mutta alun alkaen tämä ei tarkoita itsessään valtiota. Iranilaisten kansojen vanha uskonto on zarathustralaisuus, jota jotkut kutsuvat maailman vanhimmaksi monoteistiseksi uskonnoksi. No, ottamatta nyt tässä esityksessä väitteeseen kantaa, niin tosiasia on, että zarathustralaisuuden vaikutus näihin myöhempiin monoteistisiin uskontoihin on ihan massiivinen. Juutalaisuus kehittyy zarathustralaisessa vaikutuspiirissä hyvin voimakkaasti Persian valtakunnan aikana. Zarathustralaisuudesta tulee meille esimerkiksi vaikkapa viimeinen tuomio, enkelit, paratiisi vaikkapa sitten palkkiona näille, jotka toimivat oikein. Paradaisa on muinaispersia ja tarkoittaa tällaista aidattua puutarhaa. Islamin uskossa vaikkapa puhdistautuminen ennen rukouksia on tällainen zarathustralainen innovaatio ja niin edelleen. Tämä zarathustralaisuus on hyvin vanha uskonto, joka toki sitten sellaisena minä se tänä päivänä on olemassa, on taas sitten ollut paljon lyhyemmän aikaa olemassa, mutta zarathustralaisuuden juuret menee tonne yli 3000 vuoden taakse. Me tiedetään tämä aika lailla hyvin siitä, että nämä vanhemmat zarathustralaiset tekstit, jotka on tällaisia zarathustralaisia hymnejä, eli gathoja, niiden kieli on kieltä, joka on yli 3000 vuotta vanha. Se on avestaa, joka on tämän Intian pyhän kielen sanskriitin niin kuin sisarkieli. Eli avestalla ja sanskriitillä on yhteinen kantakieli, josta ne haarautuu, ja sitten esimerkiksi avestasta kehittyy sitten näitä myöhempiä kieliä, joiden joukossa vaikkapa nyt persia sitten on. Mutta me tiedetään näistä vanhoista hymneistä tosiaan, pystytään ajoittamaan ne sinne ainakin noin 3000 vuoden taakse, mahdollisesti kauemmaksi, mistä tämä zarathustralaisuus niin juuri menee. Ja tämä alun alkaen tämä Iran tarkoittaa tätä arjalaisten maata, eli iranilaisten kansojen maata, ei pelkästään siis persialaisia todellakaan. Mutta siinä on tämmöinen uskonnollinen vivahdus niin kuin tämän sanan taustalla, että maailma jakautuu niin kuin kahteen. On Iran ja An-Iran, eli Iran ja ei-Iran. Ja heti siinä vaiheessa, kun alkaa syntymään sitten sellaista, voisi sanoa, että niin kuin järjestäytymistä ja meillä alkaa olla jotain niin kuin havaintoa siitä, että mitä niin kuin tapahtuu, niin tämä itse asiassa jo tarkoittaa muutakin kuin sitten näitä iranilaisia kansoja. Voisi sanoa niin kuin modernilla kielellä, että on tämä iranilainen kulttuuripiiri ja sitten tämä ei-iranilainen kulttuuripiiri. Mutta sillä on tämmöinen siis uskonnollinen kytkös ja kulttuurinen kytkös, ja se ei liity yhteen etniseen ryhmään. Ja hyvin kauan se vaikuttaa olevan myöskin aika lailla niin kuin irti sitten tästä niin kuin valtiosta. Et se ei niin kuin samaistu siihen, että on olemassa. Nyt en hänen nimeänsä muista, mutta englanninkielinen historian tutkija, historioitsija, joka on kirjoittanut tämmöisiä popularisoituja kirjoja, niin Axworthy tai Goldsworthy on hänen sukunimensä, puhuu niin kuin Iranista tämmöisenä mielenvaltakuntana. Et siinä on olemassa tämmöinen niin kuin ylätasoinen idea, mitä voidaan niin kuin kutsua kulttuuripiiriksi ja näin.
mutta että se ei samaistu pelkästään niin kuin valtioon. No venäläisethän on keksinyt, niin venäläinen tämä fabrikaatio vähän vastaavaan, tämä Ruski Mir, venäläinen maailma, joka on myöskin sitten tämmöinen niin kuin ideologinen taustalla oleva sitten ajatusviritelmä. Mutta siis Iran alun alkaen ei tarkoita niin valtiota, vaan se on tämmöinen kulttuuriin ja tiettyyn yhteenkuuluvuuteen perustuva ajatusrakennelma, jolla on hyvin vahva kytkös sitten tähän uskonnolliseen ajatteluun. Zarathustralaisuudessa on tämmöinen niin kuin hyvin dualistinen maailmankuva, niin siihenkin kuuluu tämä Iran, ei-Iran jako, on valo ja pimeys, järjestys ja kaos, on tämä hyvä Jumala, Ahura Mazda, on sitten, mitä voisi sanoa, että saatanan vastikkeena, niin Ahriman siinä sitten toisella puolella järjestys ja kaos ja näin, tämmöinen parivaljakko menee. Niin on se Iran ja ei Iran. No tämä Kyros suuren perustama valtakuntahan tosiaan kestää sitä 500-luvulta 300-luvulle ennen ajanlaskun alkua, kun Aleksanteri sen sitten vallottaa. Tätä seuraa sitten aikakausi, jolloin tovin aikaa Irania hallitsee nämä makedonialaistaustaiset hallitsijat, eli niin sanotut Seleukidit, joka siis saa nimensä tästä ensimmäisestä hallitsijasta Aleksanterin kenraalista Seleukos Nikatorista. No, nämä joutuvat sitten paikallisen dynastian syrjäyttämäksi, kun parthialaiset sitten ajavat nämä makedonialaiset pois ja 220-luvulle saakka ajanlaskun alun jälkeen niin Iranista tulee Parthia. Ja tämäkin on taas läntisten naapureiden, eli roomalaisten ja kreikkalaisten antama nimitys. Nämä parthialaiset ovat tämmöinen iranilainen kansa, palaamme tähän, jotka ovat paimentolaistaustaisia ja hallitsevat sitten tätä valtakuntaa. Mutta mitä sitten tapahtuu, niin 220-luvulle tultaessa sitten nämä parthialaiset syrjäytetään ja persialaiset palaavat sitten taas johtavaksi väestönryhmäksi. Persialaiset eivät ole missään vaiheessa kadonneet sieltä pelikentältä, vaan nämä parthialaiset sitten ovat johtavana luokkana näiden makedonialaisten jälkeen siinä sitten. No, Persia palaa sitten ja 220 luvulle tultaessa sitten tosiaan nousee uusi valtakunta, jonka ensimmäinen hallitsija on Ardashir-niminen persialainen ylimys, sieltä Parsin provinssin eli nykyisen Farsin alueelta oleva paikalliskuninkaallisen sukuun kuuluva. Ja tästä alkaa sitten tämä Persian uusi vaihe, mitä kutsutaan myöskin Sassanidien Persiaksi, johtuen siitä, että tämä dynastian tästä Sassanin suvusta, joka sitä hallitsee. Mutta tosiaan nämä parthialaisetkaan eivät muuten sitten katoa maailmankartalta, vaan jäävät sitten käytännössä niin kuin, tällaisiksi omaksi ryhmäkseen. Ja Sassanidien Persiassakin on merkittävää parthialaista aristokratiaa ja itse asiassa syvälle keskiajalle sitten tämä parthialaisten kuningashuoneesta eli niin sanotusta arsakideista koostuva hallitsijasuku muuten hallitsee sitten Armeniaa. Mutta siis nämä persialaiset palaa sitten ja tämä Ardashir rakentaa tämän imperiuminsa nojaten tähän niin kuin vanhaan ja oikeuttaen tämän valtansa sen Akemenidien eli tämän ensimmäisen Persian valtakunnan hallitsijoiden kautta. Hän alkaa käyttämään sitten korostetusti nimitystä kuninkaiden kuningas, joka toki oli parthialaisillakin käytössä, Shahan Shah. Tämä kuninkaiden kuningas oli Akemenidi-nimitys, koska itse asiassa tämä varhaisin Persian valtakuntahan monelta osin oli vähän niin kuin tämmöinen feodaalivaltio tai konfederaatio, tai miksi sitä halutaan sanoa, että siellä on se kuninkaiden kuningas ja sitten on niitä paikallishallitsijoita ja on persialaiset satraapit sitten pitämässä järjestystä. Mutta tämä Ardashir käyttää tätä jatkaa tämän vanhan nimityksen käyttämistä kuninkaiden kuningas, ja hänen teksteistään sitten tulee tuodaan esille sitten, mitä on näitä piirtokirjoituksia jäänyt, että hän valloittaa valtakunnan, josta hän käyttää nimitystä Eran Shahr, joka tarkoittaa Iranin valtakuntaa, Iranin aluetta.
iranilaisten todellisuutta. Ja tässä nyt Sassanidien myötä sitten 220-luvulla siirrytään siihen, että sillä alleviivatusti ja ääneen sanotusti Iran tarkoittaa nyt tätä valtiota. Se ei ole vain kulttuuripiiri, se ei ole vain tällainen uskonnollinen viitekehys, vähän niin kuin kristikunta tai muslimeille umma, vaan se on nimenomaan tämä valtio. Mutta huomionarvoisa nyt tämä on se, että tämä on se piste, eli 220-luvun ajanlaskun alun jälkeen, josta sitten niin kun alkaa se sellainen, että nämä kaksi samaistuu tiukasti, Iran ja sen valtio. Mutta läntisillehän sitten tämä Sassanidien Persia sitten on Persia ja puhutaan persialaisista ja sillä hyvä. Mutta tästä syntyi sitten se valtiollinen samaistuminen tämän Iranin ja sitten valtion välillä. Summa summarum. Viimeistään siis 200-luvulla ajanlaskun alun jälkeen Iran-nimitystä aletaan käyttämään valtiosta, josta läntiset naapurit sitten puhuvat persiana. Mutta keitä nämä iranilaiset kansat ovat, niin se on toinen tarinansa, mutta hypätäänpäs niiden osalta nyt sitten nykyajalle. Ja kun me puhumme modernissa mielessä iranilaisista kansoista, niin me puhumme iranilaisten kielten puhujista. Ja nämä iranilaiset kielet ovat haara indo-iranilaisten kielten ryhmässä. Ja kuten tuossa aikaisemmin totesimme, niin tosiaan Avesta on tämän sanskritin kielen sisarkieli, mutta nämä ovat indoeurooppalaisia kieliä. Toisin sanoen vaikkapa näistä iranilaisista kielistä suurin persia, niin se on läheisempää sukua englannille kuin vaikkapa nyt esimerkiksi niin tietenkin suomi, joka kuuluu ihan omaan kieliryhmänsä, eli suomalais-ukrilaisiin kieliin. Itse asiassa persia on hyvin tämmöinen elegantti ja kaunis indoeurooppalainen kieli, kun sitä vähän opiskelee. Ainoastaan se, että nykypersia kirjoitetaan arabian kirjaimiston variantilla, niin se nostaa sitten siihen sen kielimuurin, että suurin osa ihmisistä ei ymmärrä, mutta jos tämän kielimuurin yli pääsee, niin siellä on hyvinkin paljon tutunoloista sanastoa vaikkapa, ja kieliopillisestihan se on oikein nätti indoeurooppalainen kieli. Mutta tosiaan tässä on tämä iranilaisten kielten alue ja myöskin tämä kielten jakautuminen sitten näihin pääryhmiinsä. Sehän ei ole mikään päivänselvä juttu sitten, että missä me vedämme sitten sen kielen ja murteen rajan. Niinhän sitä sanotaan, että kielen ja murteen ero on se, että kielellä on laivasto ja armeija ja poliittinen ja identiteettiin liittyvä hyvin sensitiivinen kysymys, ja se itse asiassa myöskin näiden iranilaisten kielten osalta. Mutta siis nämä iranilaisten kielten alueet, jos muistelemme niitä aikaisempia karttoja, mitä tuossa näytin, niin nämä ovat juurikin taas sitten tämän Persian valtakunnan vanhan Iranin sydänalueiden ympärillä. Ja tosiaan suurin näistä kielistä on persia, jolla on sitten 3 päävarianttia, eli tämä Iranissa puhuttu persia, josta joskus käytetään nimitystä farsi, joka on siis arabien antama nimitys sille kielelle, Tatsikistanissa puhuttu tatsiki ja sitten Afganistanissa puhuttu murre, josta käytetään nimitystä dari. Nämä ovat ne 3 pää Persian varianttia. Noin karkeasti voisi sanoa, että Afganistanin dari on säilyttänyt sitä kaikkein eniten semmoista vanhaa arkaista aineistoa ja sanastoa. Esimerkiksi vanha persiankielinen kirjallisuus, sen lukeminen on lähtökohtaisesti kaikkein helpointa darin puhujille. Tatsiki puolestaan, se on venäläisvallan myötä. Siellä otettiin käyttöön kyrillinen akkosto, joka on tuonut sitten mukanansa myöskin näitä vaikutteita siltä suuntaan. Ja sitten Iranin persia, josta siis itse ehdottomasti käytän nimitystä nimenomaan persia, vaikka farsi on monien mielestä aivan yhtä ok nimitys sille, niin siinä puolestaan sitten on eniten
näitä arabian kielen sanastoa, ja esimerkiksi nyt tämä viimeisin Iranin inkarnaatio, Iranin islamilainen tasavalta, niin sen aikana itse asiassa tämän arabiankielisen sanaston osuus sitten on vahvistunut. Mutta edelleenkin nämä ovat siis saman kielen kolme päämurretta. Toiseksi suurin kieli tai kieliryhmä on kurdikielet, ja kurdithan ovat itse asiassa maailman toiseksi suurin kansa ilman omaa valtiontansa, mutta tietysti tämä kurdivaltio on sitten kaikkea muuta kuin yksinkertainen kysymys. Mutta toinen siis tämä suurin ryhmä on sitten kurdikielet, ja toisin kuin näiden kolmen persian päävariantin osalta, niin kurdikielten erot sitten on niin isoja, että siellä ne ääripäissä sitten ihmiset eivät edes puhekielen osalta pysty kommunikoimaan keskenään. Eli puhumme kurdikielistä, emme yhdestä kurdikielestä, mutta toisaalta sitten kansallinen identiteetti ja ajatus siitä niin sanotusti kurdilaisuudesta on hyvin syvästi jaettu, vaikka tosiaan kansan sisältä löytyy sitten kielellisiä eroja. Iranista tosiaan tuli Persia ulkomaalaisille ennen kaikkea kreikkalaisten kautta, mutta se kuinka sitten kotoperäinen nimitys otetaan taas uudelleen käyttöön, niin siitä saamme kiittää tätä miestä. Kuvassa oleva mies on Reza Khan. Hän oli kotoisin Mazandaranista, joka on yksi näistä Iranin pohjoisista provinsseista, siis puhutaan näistä Kaspian meren eteläpuolen vuoristoisista provinsseista. Mazandarani muuten on yksi iranilainen kieli ja ei todellakaan esimerkiksi persian kanssa keskenänsä ymmärrettävä. Khan oli äitinsä puolelta Iranin azeri, eli turkkilaissukuisen kansan kuuluva, ja isänsä puolelta sitten persialainen. Hän teki sotilasuran, ja no se ei kuulu tähän esitykseen sen tarkemmin, mutta todettakoon se, että sotilasuran kautta sitten kaappasi itsellensä vallan ja perusti uuden dynastian, otti sieltä Iranin muinaishistoriasta Pahlavin nimeen ja perusti tämän Iranin viimeisen monarkian Pahlavin dynastian, joka hallitsi maata vuoteen 1979 saakka. Tämä Reza Shah Pahlavi, hän halusi olla Iranin Atatürk, eli tämä Mustafa Kemalhan nousi Ottomanin valtakunnan raunioilla sitten Turkin johtoon ja syntyi Turkin tasavalta, ja hän kovin kovakouraisesti sitten ryhtyi Turkkia modernisoimaan, niin Reza Shah Pahlavi sitten halusi olla oikeastaan sitten myöskin Iranin Atatürk. Hän ei näissä tavoitteissaan sitten loppujen lopuksi eri syistä oikein onnistunut, mutta hän asetti Iranin uudelle uralle, jonka tavoitteena nimenomaan oli tämmöinen maan modernisointi. Pitää tosin muistaa se, että Iranissahan alkoi tämmöinen modernisoitumispyrkimysten sarja ja liikehdintä ja matka kohti itse asiassa perustuslaillista monarkiaa jo 1800-luvun puolella. Ja oikeastaan voisi sanoa, että Reza Shah Pahlavi oli 1900-luvulle tällainen aika tyypillinen niin kuin sotilasvallan kaappaaja, mutta maansa tradition puitteissa sitten muodosti uuden monarkian, uuden dynastian sille pohjalle. Hän oli Iranin kuningas vuosina 1925-1941. Hänet syrjäytettiin sitten siinä vaiheessa, kun Iso-Britannia ja Neuvostoliitto hyökkäsivät Iraniin. Iranhan toisessa maailmansodassa julistautui puolueettomaksi maaksi, mutta Britannia ja Neuvostoliitto halusivat avata sitten tämän huoltoreitin Persianlahden kautta sitten sinne Neuvostoliittoon, niin sanotun Persian käytävän, ja se sitten edellytti maan valloitusta, ja valtaan sitten nostettiin tämän Reza Shah Pahlavin poika, joka olikin sitten dynastian toinen ja viimeinen hallitsija. Mutta Reza Shah Pahlavi halusi modernisoida maansa, mutta myöskin palauttaa sen sellaisen niin kuin menneeseen loistonsa, koska 1900-luvun alun Iran oli monelta osin aika lailla jälkeen jäänyt kehitysmaa, jos se näin suoraan sanotaan. Maa kärsi myöskin ensimmäisestä maailmansodasta voimakkaasti, ei siksi, että olisi ollut varsinaisesti sodan osapuoli, vaan että nämä taistelut ja seurannaisinne läikkyvät valtakunnan puolelle, ja Espanjan tauti ja nälkä koettelivat maata voimakkaasti. Tämä
tämä armenialaisten kansanmurhahan itse asiassa, vaikka se oli nimenomaan turkkilaisten tekosia, kurdit siinä apuna, mutta toisin kuin turkkilaiset, kurdit ovat jo aikapäiviä sitten pyytäneet anteeksi osallisuuttansa tähän tapahtumaan, niin osahan tästä armenialaisten ja assyrialaisten kansanmurhasta itse asiassa tapahtui Iranin alueella, vaikka Iranilla ei ollutkaan siinä niin osa eikä arpaa. Mutta tämä Reza Shah Pahlavin ohjelmassa sitten yksi näistä, millä tätä maata haluttiin asemaltansa vahvistaa, oli se, että hän halusi nostaa tämän maan kotoperäisen nimen kansainväliseen käyttöön. Ja näin sitten tehtiinkin. 1935 Persiasta tulee Iran. Ja tämähän on sitten aiheuttanut näihinkin päiviin saakka sellaisen vähän niin kuin voisi sanoa, että kahtalaisen, että se Persia sanana herättää sitten romanttisia mielikuvia menneestä loistavasta valtakunnasta ja Iran on sitten jotain muuta. Mutta kyseessä on vain ja ainoastaan se, että nyt se kotoperäinen iänikuinen nimi otetaan käyttöön myöskin ja sen käyttöön vaaditaan kansainvälisissä yhteyksissä. 30-luvun kontekstissa tietysti nyt ei varsinaisesti Irania ja iranilaisia haittaa se, että muistutetaan myöskin sitä, että mitä tämä nyt oikeastaan tarkoittaa. Iran, arjalaisten maa. Mutta siis, summa summarum, meillä on olemassa Iran, joka on tämä vanha valtio, jonka historia menee 2500 vuoden taakse. Ja tätä nimitystä Iran on käytetty tarkoittamaan tätä valtakuntaa viimeistään 200-luvulta alkaa ajanlaskun alun jälkeen. Siitä alkaen se on ollut systemaattista tämä, että Iran tai Iran Shahr tarkoittaa Irania, joka tarkoittaa tätä valtiota. On sitten olemassa iranilaisia, jotka ovat tämän edellisen valtakunnan asukkaita, ja tämä tämmöisenä modernina nimityksenä voisi niin kuin samaistaa oikeastaan niin kuin tietyllä tavalla vähän niin kuin venäläisiin, että voi olla niin kuin venäläinen, mutta sitten myöskin etninen tausta, uskonto ja äidinkieli voi vaihella. Mutta iranilaisilla nimenomaan niin on se hyvin vahva tällainen iranilainen identiteetti, joka niin kuin ylittää nämä etniset, uskonnolliset ja kielelliset rajat. No sitten on olemassa iranilaisia kansoja, joista merkittäviä suuri on persialaiset, toiseksi suurin kurdit, mutta siellä on koko joukko tällaisia niin kuin pienempiä ryhmiä, joilla on oma äidinkieli, jotka on omilla alueilla enemmistössä, jotka eivät näihin kuulu. Vaikkapa nämä Mazandaranit nyt mainittiin, heitä on siellä melkein saman verran kuin Suomessa suomalaista väestöä. Gilakit vaikkapa on tällainen Mazandarani vieressä olevan Gilanin provinssin väestö ja niin edelleen. Näitä iranilaisia kansoja on niin kuin paljon, mutta sitten kun me puhutaan jostain iranilaisista kansoista Iranin valtion ulkopuolella modernilla aikakaudella, niin sielläpä tämä niin kuin rajankäynti sitten muuttuukin. Eli esimerkiksi vaikkapa, en ole itse koskaan kuullut tai lukenut siitä, että vaikkapa jotkut Irakin tai Syyrian kurdit pitäisivät itseänsä niin kuin iranilaisina. Ei. He on kurdeja, he on ehkä syyrialaisia, he on ehkä irakilaisia ja näin, mutta he eivät koe olevansa iranilaisia. Mutta esimerkiksi Iranin kurdeista merkittävä osa kokee olevansa iranilaisia ja maan rajojen ulkopuolella taas tämä ajatus tästä Iranista tämmöisenä kulttuurisena piirinä, tämä Iran Shahr tai niin kuin tämä aikaisemmin mainitsemani kaveri, joka kirjoitti tästä Iran mielen valtakunta, niin jossain määrin sitten Iranin ulkopuolella persiankielisen väestön keskuudessa elää tämä ajatus Iranista suurempana kuin mitä se itse asiassa niin kuin nyky-Iranin rajoilla on. Mutta me puhutaan siis käytännössä tämmöisestä niin kuin kansallismielisestä, vähän romanttisesti historiaan suhtautuvasta, koulutetusta yläluokasta tyypillisesti, jossa niin kuin voi olla. Mutta huomaamme sen, että jos vaikka tällaisen ihmisen sattuu tapaamaan, joka on taustaltaan tadsiki, vaikkapa, niin he eivät siis tällä iranilaisuudella, Iran Shahrilla tarkoita mitään Iranin islamilaista tasavaltaa, vaan nimenomaan tätä Iranin kulttuuripiiriä. Mutta tosiaan näitä iranilaisia kansoja, persialaiset, kurdit, mazandaranit, kilakit ja monet muut.
Mutta jotta asiat eivät olisi aivan liian helppoja, niin pitää muistaa, että nämä rajat ovat tosiaan kaikkea muuta kuin selkeitä ja yksinkertaisia ja ne kytkeytyvät myöskin tähän politiikkaan ja identiteetteihin. Ja kun sitten on näitä ihmisiä, jotka erityisesti liittyvät kurdeihin ja persialaisiin, niin huomaamme sen, että heillä on itse asiassa näkemyksiä, jotka sitten ovat tietyllä tavalla niin kuin limittäisiä ja ehkä jopa ristiriidassa sitten toisenlaisten näkemysten ja kokemusten kanssa. Tässä nappasin kartan, joka on, kuten kuvasta näkyy, niin persialaisen monarkistin materiaaleista. Ja tässäpäs näkyy sitten tämä persian kielen levinneisyys näillä eri alueilla. Ja tuollapa sitten katsommekin, niin huomaamme sen, että siellä ovat nämä kiistattomat persian murteet, eli käytännössä siis Iranin päämurre, Afganistanin ja Tatsikistanin Persian variantit, mutta myöskin siellä on vaikkapa listattuna kieliä kuten Bakhtiar ja Luri esimerkiksi, jotka muuten ovat itse asiassa keskenään taas sukua. Nimittäin tässä persialaisessa narratiivissa, nimittäin jos katsotaan 2000-lukua ja 1900-lukua, niin persialainen nationalismi, sitä yhdistää tällaisen turkkilaisen nationalismin sellainen seikka, että hyvin usein kiistetään sitten tällaisten vähemmistökielten ja vähemmistöjen jopa olemassaolo. Ja persialaisessa kontekstissa sitten niin usein se tarkoittaa sitä, että vaikkapa Lureja ja Bakhtiarin puhujia, heitä ei pidetä oman kielensä puhujina, vaan ne ovat tällaisia maalaismurteita ja alhaisen statuksen kieliä. Eli esimerkiksi niin kun jos ihminen puhuu sitten niin kun luria Iranissa, niin saatetaan suhtautua sillä, että toinen on semmoista oppimattoman maalaisen kieltä. Kuulostaa muuten vähän samankaltaiselle suhtautumistavalle, kun tietyissä piirissä venäläiset suhtautuvat sitten vaikkapa Valko-Venäjään ja Ukrainaan. Tosin tilanne on se, että vaikkapa Luri on huomattavasti kauempana sitten Persiasta kuin esimerkiksi Valko-Venäjä Venäjästä. Mutta tosiaan niin kun, tämä persialainen identiteetti niin kun, ulotetaan laveammalle kuin mitä kielelliset perustelut olisivat, ja osaltaan sitten tällä on oikeutettu vuosikymmenien ajan assimilaatiopolitiikkaa. Kun on näitä, jotka sitten puhuvat Persiasta persiana ollen itse persialaisia, niin kovin usein se tarkoittaa sitten sellaista, että nämä lähisukulaiskielet, niin niiden itsellistä asemaa ei välttämättä niin kuin kovinkaan hevillä sitten tunnusteta. Ja tälläkin kartalla näemme, että käytännössä sitten nimenomaan nämä iranilaisten kielten rooli sitten on sellainen, että niitä pidetään lähinnä sitten tämän persian variantteina kielitieteestä ja keskinäistä ymmärrettävyydestä sitten viis veisaten. Mutta tosiaan, kun me otamme tähän keskusteluun mukaan niin kuin persialaiset ja puhumme modernista aikakaudesta, niin huomaamme sen, että siellä on tällaisia tendenssejä olemassa, jotka ovat erityisen vahvoja monarkistien keskuudessa, mutta eivät pelkästään sitten rajoitu näihin, että nämä lähisukulaiskielet eivät itse asiassa mitään kieliä ole lainkaan, vaan sitten ovat varsinaisen persian niin kuin murteita. Mutta pitää muistaa sitten tässä nyt sellainen, että tosiaan se raja kielen ja murteen välillähän ei ole kaikilta osin niin kuin tieteellinen ja tiukka sinänsä, se keskinäinen ymmärrettävyys nyt on ehkä se ääriraja, mutta ei se ole koko tarina ja identiteettihän näissä on sitten hyvin tärkeässä roolissa. Tässä on taas sitten alue, jolla kurdeja on asunut merkittävässä määrin ja kauan. Tästä huomattavalla osalla alueesta tänä päivänä tai vielä lähimenneisyydessä kurdit olivat enemmistö tai suurin ryhmä tai ainakin sellaisia alueita, joilla kurdeja on asunut todella kauan. Kurdit on myöskin näiden iranilaisten kansojen ryhmässä sillä tavalla niin kuin mielenkiintoinen tapaus, että heidän alkuperäänsä ei kunnolla niin kuin tunneta.
Kurdeilla itsellään on omia selityksiä näistä alkuperäistä, useampiakin. En siihen nyt sen tarkemmin mene, mutta ne ovat ennen kaikkea tällaisia myyttisiä selityksiä. Ja pitää muistaa, että identiteetit ja kertomukset tarinoista ovat, niin kuin, nehän ovat kokemuksellisesti totta, olivat ne sitten faktuaalisesti totta tai ei. Ei meidän suomalaisista identiteettikysymyksistä kauemmaksi tarvitse mennä, kun tällaista löytyy. Mutta olennainen juttu on se, että kurdi-identiteetti tänä päivänä on totta sellaisena kuin se on, mutta mistä kurdit sitten oikein ryhmänä tulevat, niin maailmankartallehan he ilmaantuvat kiistattomasti ja selkeästi keskiajan aikana, ja sitä varhaisemmissa lähteissä sitten homma käy monimutkaisemmaksi. Yksi muuten näistä kurdien selityksistä on se, että he polveutuvat medialaisista, eli kun Kyros suuri pistää sitten tämän Persian valtakunnan pystyyn, niin hän syrjäyttää median imperiumin, mutta medialaiset on tosiasiassa siinä sitten kanssahallitsijoita samalla, ja se toinen tärkein ryhmä, vaikka persialaisilla se valta on, ja osa kurdeista katsoo, että he polveutuvat nimenomaan näistä medialaisista. Mutta näin ei todennäköisesti ole, mutta siitä huolimatta kurdit ovat itsessään niin kuin iranilaisen kulttuurin kontekstissa myöskin niin kuin ehdottomasti tämmöinen suuri kulttuurikansa ja monelta osin nimenomaan traditioiden ylläpitäjiä. Eli tämä iranilainen uusi vuosi Nowruz, tätä videota nyt nauhoitan Sabahen Surin päivänä tai iltana täällä, joka on siis tiistai-ilta ennen kevätpäivän tasausta, perinteinen tulien polttelun aikakausi, niin nämä traditiot, mitä liittyy tähän iranilaiseen uuteen vuoteen, niin ne on nimenomaan tällaisia niin kuin kurdien ja persialaisten hyvin pitkälle jakamia, ja niillä on niin kuin vuosituhantiset traditiot. Ja tässä muuten täytyy sanoa, että semmoinen hyvä nationalistitesti on sitten se, että kun me puhutaan tästä Nowruzista, minä itse sanana käytän siitä tätä persialaista sanaa, koska se on ainoa iranilainen kieli, jota jonkun verran osaan ja sen olen omaksunut, mutta että semmoinen hyvä nationalistitesti näissä jutuissa on se, että puhutaanko vaikka tästä Nowruzista persialaisena uutena vuotena vai kurdilaisena esimerkiksi. Niin siitä niin kuin huomaa, että jos tämä on se terminologia, mitä käytetään, niin sillä on usein tämmöistä nationalistista tendenssiä. Kyllä se on siis iranilainen uuden vuoden vietto kevätpäivän tasauksen aikaan, joka on ollut vuosituhansien ajansa. Ja itse asiassa Nowruzihan vietetään paikoin niin kuin armenialaistikin keskuudessa. Esimerkiksi aserit, jotka on turkkilaissukuinen kansa, toki kulttuurisesti sulautuneet sitten ja vaikutteita ottaneet ja niin edelleen. Tämä Nowruzin vietto niin kuin ei ole persialainen juttu, ei ole kurdilainen juttu, vaan se on nimenomaan tätä vanhaa iranilaista perintöä ja traditiota, Iran-shahria ja sitäkin vanhempaa. Me niin kuin tiedetään se, että Akemenidit jo järjestävät juhlallisuuksia kevätpäivän tasauksen aikaa, eli heti jo Kyroksen dynastian aikaan kyse on perinteestä, joka on heitä paljon vanhempi. Mutta tosiaan semmoinen hyvä nationalistitesti, että jos puhutaan persialaisesta uudesta vuodesta tai kurdilaisesta uudesta vuodesta, niin silloin voi olla vähän hoksottimet tarkkana sitten, mistä tässä nyt niin kuin oikeastaan puhutaan. Mutta myöskin tämä Kurdistanin alue, niin tämäkin sisällä on sitten ryhmiä, joiden osalta sitten niin kuin kurdien valtavirta on osittain eri mieltä sitten sen kanssa, että ketkä ryhmät näihin kuuluu. Eli esimerkiksi tuossa mainitsin tuon edellisen kartan yhteydessä, kun siellä mainittiin nämä lurit ja baktiarit. Baktiari on itse asiassa lurin kielen yksi päämurteista. Niin osa kurdeista taas myöskin katsoo siitä, että eihän nämä lurit ja baktiarit ole mitään omiansa, saati persialaisia, vaan yksi kurdiryhmistä. Mutta tosiaan nämä identiteetit siis näillä suurimmilla kansoilla ovat sellaisia, että sinne vähän hamuillaan sitten näitä muita, joiden omat kokemukset ovat hiukan toisenlaisia. Mutta siis iranilaisen kulttuurin piirteet, jotka näkyvät nimenomaan niin suurelta osin materiaalisessa kulttuurissa, mutta myöskin tätä islamilaista aikakautta edeltävien traditioiden säilymisessä, niin ne ovat nimenomaan niitä vanhoja
iranilaisia kerrostumia, jotka ovat etnisiä, kielellisiä, uskonnollisia rajoja ylittäviä, mutta yhdistävät sitten näitä iranilaisia kansoja. Tällainen tajunnan viranomainen monologi siis tästä iranilaiset, persialaiset keskustelusta nyt tällä kertaa. Hiukan jotain erilaista tavallisiin kanavani videoihin nähden. Kiitoksia mielenkiinnosta. Lopuksi sitten muutamia videoita, jotka liittyvät asioihin, joita mainitsin tässä esityksen aikana, ja jotka osaltaan sitten vielä avaavat sitten tätä iranilaista dilemmaa tai kysymystä sitten niin historian kautta. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaa, jos jotain näitä Iranin historiaan liittyviä aihepiirejä on käsiteltäväksi, niin niitä mielelläni käsittelen, niin ehdotuksia voi nakata taas sitten tuttuun tapaan tuonne kommenttiosastolle. Kiitoksia.